Arvoisa puhemies, arvoisat Suomen kansan edustajat. Ärade talman, ärade representanter för Finlands folk. Vuosia sitten lähtöään täältä tehnyt kansanedustaja kertoi, miten hän oli kerran illan jo hämärtyessä, talon hiljennyttyä ja valojen himmennyttyä kävellyt läpi valtiosaliin. Yksin ja syvissä mietteissä, omaa jälkeään arvioimassa. Valtiosalin 40 metriä olivat hänelle henkinen peninkulma. Ehkä hänen mielessään liikkuu jotain sellaista, että näinhän minä ajattelen ja tunnen, mutta tulenko aina toimineeksi niin? Tai että minulle on paljon uskottu, mutta olenko ollut sen väärtti? Kuohuvien tunteiden ja maailman myllerrysten aika vie helposti mukanaan hetkestä toiseen ja tunnelmiin laidasta laitaan. Siksi itse kullekin meistä on hyväksi aina joskus palauttaa itsensä juurilleen. Sieltä käsin on helpompi jäsentää tapahtumien jatkuvaa virtaa ja löytää oma ymmärrys niistä. Turbulens och oro i världen kan lätt rubba oss och i ett ögonblick ta oss från en sinnesstämning till en annan. Därför det är bra för var och en av oss att ibland återvända till sina rötter. Då det är lättare att skapa ordning i det ständiga flödet av händelser och att hitta sin egen förståelse för dem. Euroopassa eletään nyt sotaista aikaa. Konkreettisesti Ukrainassa, Venäjän jatkaessa hyökkäystään, mutta puheissa pitkin mannerta. Myös ja ehkä erityisesti siellä, missä turvallisuus on pitkään koettu itsestään selvänä, annettuna hyvänä. Suomessakin on tunnettu huolta. Oma vastaukseni on ollut, että emme me pelkää, mutta olemme valveilla. Niin kuin olemme vuosikymmeneet olleet. Se on myös havaittu, kautta lännen Suomen malli on kerännyt ihailua. Ei niinkään NATOon liittymisestä, vaan oman turvallisuutemme rakentamisesta. Suomen puolustusvoimien kyvykkyys, reservit, asevelvollisuus sekä maanpuolustustyö ja tahto ovat kovassa huudossa. Europa lever nu krigstid. Rent konkret i Ukraina där Ryssland fortsätter sin aggression men också i diskussioner över hela kontinenten. Dessutom och kanske framförallt där var säkerhet länge har tagits för givet som en självklarhet. Även här i Finland har människor känt oro. Mitt svar har varit att inte vi är rädda men vi är vaksamma, precis som vi har varit i decennier. Detta har noterats. Över hela västvärlden har den finländska modellen väckt beundran. Inte bara för att vi har gått med i NATO, men för att vi har byggt upp vår egen säkerhet. Finska försvarsmaktens förmåga och reserv, värnplikten samt försvarsarbetet och försvarsviljan är nu mycket efterfrågade. Tämä Suomen malli on rauhan tae. Ajatellaanpa, että Euroopan NATO-maat toimisivat samoin. Yhteinen voima olisi valtava. Niin vahvan kimppuun ei kukaan käy. Hyvä, että Eurooppa herää. Se vahvistaa myös transatlanttista suhdetta. Ukraina on aktiivisesti ajamassa rauhaa viimeksi Davosin kokouksessa. Rauhasta puhutaan, mutta vielä sitä ei näy.
Davosissa suunta oli oikea, osanottajia oli ennätysmäärä. Siitä on hyvä jatkaa toivottavasti mahdollisimman laajaan päämiestason huippukokoukseen. Arvoisat kansanedustajat, Suomessa ei ole ollut merkittävää reaalista talouskasvua 16 vuoteen. Samana aikana julkisen sektorin huolestuttavan tuntuva velkaantuminen on jatkunut. On siirrytty pysyvästi velkaperusteiseen ylläpitoon. En usko, että yksikään käsi nousee kannattamaan, että jatketaan näin vaan. Kaikki kädet taitavat nousta kannattamaan, että pannaan talous sitten kuntoon. Sitä onkin kyllä kannatettu näinä vuosina jo monta kertaa. Ja silti vielä tässä ollaan. Pikainen vertailu Pohjoismaihin osoittaa, että Suomessa sakkaa pahasti ja pysyvästi. Ei se siitä muutu, että etsitään syypäitä ja pysytään juoksuhaudoissa. Siitä se voisi muuttua, että nostetaan paljas totuus pöydälle ja heitetään ennakkoasenteet ja vakiofraasit nurkkaan. Pohjaksi voisi päättää lopputuloksen, että dynaaminen talous ja työelämän perusturva eivät ole toisiaan poissulkevia. Sitten on vaan perille puskettava. Olisikohan eduskunta valmis vetämään tällaista puolue- ja vaalikaudet ylittävää yhteistyötä? Hyvät kuulijat, lait ovat olleet suomalaisten miekkana ja kilpenä vuosisatojen ajan. Nyt tätä miekkaa pyritään kääntämään meitä itseämme vastaan. Venäjä käyttää ihmisiä välineenä. Tarkoituksena on heikentää Suomen rajaturvallisuutta, horjuttaa sisäistä järjestystä ja synnyttää eripuraa. Tästä me taidamme olla yhtä mieltä. Emme tiedä, millä perusteella rajoillemme tulevat valikoituvat. Monet näyttävät tulevan maista, joihin palauttaminen ei ole teoriassakaan mahdollista. Turvapaikkaa koskeva kansainvälinen säännöstö jättää mahdollisuuden johdetusti ja ilman humanitaarista tavoitetta siirrättää ihmisjoukkoja tai houkutella niitä siirtymään maasta toiseen. Välineen käyttäjälle se on kuin Troijan puuhevosen nykyaikainen kehikko, vaikka tarkoitusperä poikkeaisikin tarustosta. Sitä Genevessä 1951 tai jälkeen tehdyissä säädöksissä ei osattu kuvitellakaan. Suomessa on pidetty pää kylmänä, eripuran kylväminen ei ole onnistunut. Tilannekuva on pysynyt yhtenäisenä ja toimista on vallinnut suhteellisen laaja yksimielisyys. Haaste on kuitenkin kova ja kahtalainen. Miten turvaamme lakeihin ja miten taas turvaamme niitä? Pian koittava kevät voi tulla haastamaan molemmissa suhteissa. Voi olla, että poikkeukselliset ajat vaativat poikkeuksellista ajattelua. Samalla laillisen järjestyksen ydin on varjeltava. Hyvät kansanedustajat, olen nyt avaamassa valtiopäivät viimeistä kertaa. Haluan kiittää eduskuntaa hyvästä yhteistyöstä vuosien varrella. Eduskunnan puhemiehenä totesin vuonna 2011, että eduskunta on uuden valtiosäännön mukaan nostettu sille kuuluvaan asemaan ylimpänä valtiomahtina. Siis ei vain parlamentaarisen katteen haltijana, vaan itsenäisenä toimijana myös ulkopolitiikassa. Juuri siksi olen aina pitänyt ensiarvoisen tärkeänä vahvan yhteydenpidon eduskuntaan, väliin mielestäni jopa hallituksia avoimemmin. Kaudellani aloitettiin säännöllinen, joskin säätelemätön, tapaaminen valiokuntien kanssa, joka luonnollisesti painottui ulko- ja puolustusvaliokuntiin. Ne ovat olleet enemmän kuin kuulemisia, oikeastaan keskustelutilaisuuksia. Olen pitänyt niitä suuressa arvossa ja ne ovat antaneet aineksia myös omaan ajatteluuni.
jo alkutaipaleilla totesin, että niistä syntyy epämuodollista parlamentaarista katetta presidentin toimille. Arvoisa puhemies, arvoisat kansanedustajat, vakavia ovat ajat ja asiat pöydillänne. Ehkä edessäne on monet mietteiset kävelyt läpi valtiosalin. Demokratiamme juuret ovat kuitenkin syvällä ja jälki sitä vakaampaa, mitä isommasta asiasta on kyse, esimerkiksi NATO-jäsenyydestä. Sivusta seuraaja voi olla luottavin mielin. Ja lyckönskar presidiet för den stöd ni har fått. Jag önskar er alla framgång, gång och visdom i ert krävande arbete för Finlands bästa. Härmed förklarar jag riksmötet 2024 öppnat. Onnittelen puhemiehistöä saamanne tuen johdosta. Toivotan teille kaikkea menestystä ja viisautta vaativassa työssänne Suomen hyväksi. Julistan vuoden 2024 valtiopäivät avatuksi.